のハッピー。Kolme, kaksi, yksi, mene, 120. Vasekko, jatkaa oikeekko, vähän tiukempi, jatkaa, vasekko pitkä, yli, 130. Vasen eri pitkä, 100. Oikee M, pirun pitkä lopussa yli, 8. Pitkä nyppy sido, 3 oikee eri alas. Vittu enää pitkä. Ja 100. Vasen M, pitkä. Jatkaa, oikee eri. Jatkaa, vasen eri, 100. Pikkunyppy täys, 5, pikkunyppy täys, 6, nyppy oikee M, pitkä alussa ja lopussa yli, 8, lyhyt oikee täys, 100, lyhyt oikee ja vasen K, 3, vasen tiukka risteys, jatkaa oikee K, heti siitä risteys, ja jatkaa oikee K. Jatkaa vasen helppo, 4, oikein helppo, pitkä, yli, 2, 8, lyhyt vasen oikein täys, 101, lyhyt vasen eri, yli, pikkusuppu, 100, on. Lyhyt vasen eri, 61, vasen oikein eri, yli, 6, vasen oikein eri, 5, vasen M, pitkä, 5, nyppy vähän oikee täys, 4, oikee K yli, 8. Vasen eri, 5, oikee K, yli VC, 6. Vasen M, pirun pitkä, 5. Lyhyt vasen eri, jatkaa oikee eri, 5. Lyhyt vasen eri, jatkaa oikee eri, yli, 8. Nyppy oikee K, 4. Nyppy täys, 5. Lyhyt vasen oikee eri, 5. Vasen K yli, jatkaa oikee eri, yli, 5. Oikee eri, 81. Vasen K ja oikee tiukka. 5. Vasen tiukka yli. 6. Oikee tiukka. Jatkaa vasen eri. Jatkaa oikee eri. 61. Oikee tiukka. Pitkä risteys lopussa yli. 4. Oikee tiukka. Jatkaa vasen eri. 4, nyppy täys, 100, jarrunyppy heti oikee tiukka, pirun pitkä, jatkaa, vasen M, 201, lyhyt oikee ja vasen K, 8, nyppy oikee täys, 100, oikee M, 3, oikee K yli, jatkaa vasen K, jatkaa oikee K, pirun pitkä kirra tiukaksi, jatkaa vasen tiukka pitkä, 7, pikkunyppy täys, jatkaa vasen eri yli, 6. Pikkunyppy täys, 5. Oikee vasen täys, lyhyt, 100. Oikee eri,
100. Vasen go. 51. Oikee tiukka. 8. Vasen oikee täys miinus, jatkaa vasen helppo pitkä yli. 4. Nyppy heti oikee eri lyhyt pikkusumppu. Eli nyppy heti oikee eri pikkusumppu. 100. Pikkunyppy täys 100, nyppy, jarru, 3 oikee K pitkä lopussa yli. Oikee K pitkä lopussa yli, jatkaa vasen K, 100. Vasen tiukka risteys tästä, 151. Vasen helppo, jatkaa oikee eri pitkä. 8. Pikkunyppy täys. 8. Hae vasen M sillalle. Ehkä liukas. Jatkaa vasen eri. Jatkaa oikee eri pitkä. 100. Pikkunyppy täys. 300. Oikee M. Jatkaa vasen M yli, heti oikee tiukka risteys. Eli jatkaa vasen M yli, heti oikee tiukka risteys. 121. Lyhyt vasen ja oikee täys. 120. Hämää vasen K pitkä aukee lopussa alas. Sata, oikee täys, 150, hae, oikee helppo, jatkaa vasen helppo maali. Eli oikee helppo, jatkaa vasen helppo maali, täys,